Hyvää päivää. On tänään keskiviikkopäivä. Hirveästi ei tuossa aamulla kerännyt mitään kuvaille, kun heräsin ja sit pitikin lähteä töihin. Joku 3 tuntia taas. Ei tullut uni. Varmaan kuulin, että me ollaan vähän päinvastainen tässä, niin sen takia, mutta ei se mitään. 1 päivää putkeen 3 tunnin unilla, niin luulisin, että tänään tulee knockout. Mutta joo, kello on 12 tossa ja just loppu tossa parikymmentä minuuttia sitten hommat tossa. Kävi kuvaa videon purkkiin ja yhdistettiin vähän materiaalia sinne lävitteen ja itse asiassa sitten editti hommia tossa. Ja sitten semmoista. Kuten oot varmaan huomannut, niin en ihan hirveästi näitä videokeikkakuvaus- tai videokuvaustuttuja filmejä työkseen silleen enää tee, mutta aina silleen, jos niinku nyt joku kysyy tai silleen ja ei, tai silleen kuulostaa ihan mukavalle hommalle kuvata, niin miksi ei rahaa tästäkin saa, niin en siis millään tavalla mainostanut tätä kellekään. Tuo oli vuoden takaa tuli joskus puhuttua tästä. Mut joo, tässä kotipihassa on ja ajattelin, että menkö tuossa kotia ja vähän ota chilliä siinä ja sitten voisi ton läppäri avaa ja ruveta vähän kuivat huulet, mutta aina talvella. Mut niin, rupainko vähän editointihommiin siinä sitten. Todennäköisesti vähän meinaa väsy painaa, mutta ei se mitään. Tiedä, jos pikkuhiljaa tuli vähän kiristy pakkaset taas, mutta eiköhän se pikkuhiljaa rupea tässä lauhtumaan, niin sitten otetaan Mersu ajoa eteen ja sitten vaan Mersu alle ja kovaa ajoa. Joo, pitää firmajuttujakin, Oy-juttuakin ruveta tossa vähän pikkuhiljaa hoitamaan kuntoon. Melkein vois niitä vähän vilasta tossa melkein tänään. Ja mä vaan oottelen, että tulee kevät alkaa tulee ja kesää, niin jettihommat taas siinä, niin se on oikein mukavaa puuhaa. Toki vähän raskasta välillä, kun viime vuonnakin joku pisin päivä oli 16-17 tuntia ja sit siitä muutama tunti unta palloa ja aamulla takas vuokraamaan. Mut silloin kun on hyvää keliä, niin silloin pitää painaa, niin editistä hyvää iltapäivää. Muistakaa tsekata Car Verticalin palvelut, linkki kuvauksessa 10% alennuksella. Alennus myös koodilla Myntsa. Tässä on esimerkkiraportti, millaista sisältöä sä löydät, kun sä ostat ton. Mä suosittelen tsekkaa todellakin, jos on autoa lähdössä vaihtamaan, että millainen on ollut auton historia, niin sieltä myös näkee kuvia, jos auto on joskus mällätty ja semmoista. Näette vielä kohta myöhemmin videolla tosta uudesta autosta, niin myös Car Verticalin raportti, että miltä se näyttää. Mut joo, muistakaa käyttää Car Verticalin palveluita tuotte Muosamalla, linkki kuvauksessa 10% alennuksella ja jatketaan videota. Hyvää huomenta, tässä on päivä ja kello on 1:15. Tuli vähän nukuttua pidempään, kun tässä 2 päivää menty 3 tunnin unilla, niin nyt nukuun 8 tuntia. No niin. Likainen linssi. Erittäin hyvää päivää. On tänään keskiviikko, puolen päivän aikoja suunnilleen. Olva lähtee viimeiselle matkalle niin sanotusti. Faija oli käynyt hieromassa kaupat sitten sähköautosta. Niin lähdetään kattoo millainen peli. Ite en noista. No, en sano nyt vielä mitään, kun ei oo hirveästi noista sähköautoista, batteriautoista kokemusta. Mutta ite on nyt syy, minkä takia vielä ehkä semmosen haluan vaihtaa, koska mä tiedän, että mä joudun loppuikäni varmaan semmosella ajamaan. Ja siinä ei oo sitä samaa fiilistä kuin polttomoottorikäyttöisessä vehkeessä. Mutta lähdetään kattoo millainen peli. Varmaan saa sen tossa pariksi viikoksi alle ja ajelen vähän sillä ja katsotaan millainen se on. Jääkö se 60 T8 lähtee sitten vaihtoon. Tää on porukoilla ollut 5 vuotta nyt melkein tää auto, että ihan just 5 vuotta tulee täyteen. Uutena tän silloin osti ja
Ei tässä kuin 57 000 kilometriä. Ihan hirveästi tullut ajettua tällä, niin ei tarvinnut vaihtaakaan. Se olisi sähköauto aika. Ihan läpäkkä peli tämmönen XC40 täyssähkö. Hyvillä herkkuilla Harman Kardonit ja parempi lisävarustepaketti, missä on pilottassistit sun muut. Ja kyllä, CarPlay löytyy ja tumma kattolinja ja panoramakattoa ja takapenkin lämpät ja muistipenkit ja ratin lämmitykset sun muut systeemit. Joo, ajattelin, että tästä ihan hyvä videomateriaalia sais, mitä varmaan porukkaa voisi kiinnostaakin, niin tuli nyt tämmönen Volvolta vähän pienempi XC40. Mutta oikeesti ihan vähän epäilin itekin, että mikä hän laite tää on, mutta on kyllä niinku pakko sanoa, että hyvä ajaa ja hyvät ominaisuudet ja liikkuu tosi mukavasti. Ite en ole vielä sähköautoa hommaamassa. Riittää, että jos porukoilla on, niin saa sitten lainaa jossain, mutta ainakin matkat pääsee edullisesti ja on kyllä oikeasti tosi hyvä ajaa ja hyvät nämä systeemit tässä. Mut joo, Mersu on tuolla, löytyy vielä tallista. Porukoitten auto siis ei ole meikäläisen tämä, että lähdetään tästä pikku lenkkiä nyt heittämään. Ruokaa vois käydä hakemaan. Täällä nyt on Apple CarPlayt ja appsit sun muut systeemit kaikki löytyy täältä. Mä en saa käyttää tää valikkoa veneen. Ja kaikenlaista. Tänne, tää on niinku Androidin, niin tänne saan vissiin niinku, tuolla on Play-kauppa, niin saa ladattua kaikenlaisia sovelluksia tähän. Ja täällä on nää profiilit, niin laitetaan meikän profiili tosta, säätää penkin automaattisesti siihen asentoon. Niin se on tässä laitettu ja tässä on vielä erikseen sitten muistipaikat tässä ja kyllä, ei mitään, niin meikä lähtee tästä pikkulenkille. Onpas hiljasta. Tässä on tää one pedal drive käytössä, eli ei tarvitse panna kuin kaasua. Ja sitten kun päästään kaasulta irti, niin tää jarruttaa. Pitää myöskin sillä hitaasti päästään irti kaasulta, koska jos täällähän ruuhka. Jos painaa nopeasti, niin niin se tekee vähän niinku äkkijarrutuksen. Niin ihan pätevä laitos. Ja nyt kun päästään jalan kaasulta, niin se niinku pysähtyy ja pitää autoa paikallaan sitten. Kyllä niinku mittarikin kiihtyy aika nopii ja ei viitti painaa kaasua ihan pohjaan, ettei nastat mene pilalle, kun nastat vielä alla. On kyllä ruuhka-aika, tää on mukavaa. En kyllä jaksa jonottaa, mennään takas tänne suuntaan. 4 ruuhkaa. Ai että. Jatkan lenkiheittoa, niin palataan.